Tervehdys vaan. Nyt olisi tarkoitus olla tuohon juniorin mönkiä vaihtelemaan. Tämä jo aikaisemmalla videolla puheena ollutkin Puola oli mulla täällä oottelemassa ja juniori sai syntymäpäivällä lähes uuden etuvaloon myös tuohon mönkiään, kun entinen euro on olemaan aika lailla pimmenä kaikki ledit jo siitä, niin vaihdetaan siihenkin uusi. Ja katsotaan, jos saataisiin tuo Puola vaihtua, niin poistuu se ongelma, että se tulupahattu ei meinnä pysyä paikallaan. Sen verran sieltä joku lirpake varmaan hajonnut tuota tulupahatusta, että se meinaa tärinästä aina sitten tuo tulupahattu irrota. Ei mitään, ruvetaan kahtelemaan myös, me saataisiin vaiheltua tuohon paikalleen, niin helpottaisi vähän se sitten jatkotoimia. Ja saisi tuon mönkijän tuosta askartotilasta jatkamaan matkaa. Tässä on vähän tämä etukate kärsinyt, niin mä oon vähän vaillinaisesti kiinni tässä. Siitäpä se olisi entinen irti. Se näkyy olevan epäkeskeinen tämä kiinnitys tässä entisessä valossa. Minä tajan yrittää käyttää tätä entistä valoon kiinni, että tuo on pikkusen eri kokoinen tuo entinen, mutta varmaan kun sopivat holokit saavi tuohon väliin, niin se pysyy tuossa. Tässä on vähän kappeempi tuo. Pitää pistää tuohon väliin jotta, että se keskittyy vaan tuohon.
Sinnepä se taittaa asettua. Ihan kohtuullinen. Se joskus johon liittää tuosta voi. Pistetään siihen kutistesukka-apikot, niin ei ihan niin nopeasti mene huonoksi sitten. Noin. Lämmitellään vähän kutistesukkia. Meillä se on lämmin rystyseen, niin noin. Sitten oikeastaan tarvitaan vähän nippusitteitä. Noi. Päästään katetta vähän sen kiinni tuolta ja
Juun. Ja no, eiköhän se siellä pysy matkassa. Eli nyt olisi se etuvalo vaihtu. Tuo on pikkusen pienempi kuin se aikaisempi, mutta... Eiköhän se siitä kuitenkin ajaa asiansa varmasti ihan täydelleen. Tuolla on puola tuolla takana, näkyy tuosta vähän se. Tuolla noin. Katsotaanpa saataisko se sieltä ongittua pois paikoilta. Sieltähän se tuleekin näköjään ihan vaan jo. Leikinpä nykäisemällä poikki. Eli. Tuli tulpahattuja. Johon onkin johtoliitokset tuolla noin. Eli siellä on. Musta valakkeella rannulla ja vihreä. Vihreä menee mustaan johto. Täys musta. Ja sitten tuo rannulla oleva menee musta valakkeella rannulla menee musta valakkeella rannulla oleva johto. Eli nyt meillä on puola irtaalla. Puola tuohon ja tuo tuohon ja
kiristettä se vaan siihen paikalleen. Tässäkin on musta valakela rannolla ja vihreä johto. Sielläpä se on. Puola paikallaan ja siltä osin nyt homma on ja etuvalo on paikallaan siellä nytten kanssa. Ja katsotaanpa kohta, jos se saatais käyntiin. No niin, kokeilenpa, että haluaisiko se mönkiä lähteä pyörimään. Lämmin mä enää ala tässä auringossa, mutta. Mä rajesin sen pihalle tuosta ja. Katsotaan toimiko se etuvalo ja vieläkö se lähtis käyntiinkin. Kyllähän se lähti. Ja valo toimi. Kyllä se on ihan jees. Pääsee juniori ajamaan. Silloinpa siinä ei mitään. Pääsee juniori ajamaan. Palataan taas asiaan. Tämmönen remontti tällä kertaa.